Meni. Kimi, onks se vittu se ulottu röökinaamaa? Jesse sanoo. Näinhän jos. Onks toi lihan se lähellä? Jesse, missä on ampulmainen on? Kimi, vittu! Voi vittu rööki! Tää kaatu kaikki! Sano nyt se sana vittu tähän näin. Vittu röökinaama! Joo. Älä vittu juo siitä pullosta, se puuttuu. Sano. Kimi! Vittu! Että mä juoda siitä saatana pullosta, vittu! Kuka ei juonut saatana pullosta? Mä olin istumassa tuo vittu paskan marja! Ai nyt se oli vittu. Ai ja vittu dokas saatan vittu dokas ja pullas. Mä istun tuon penkille, mutta vittu älä huuda mun naamaa perkele. Mitä sä vittu saatana vittu mitä sä haluat? Me vittu. Hei vittu mä just vaan housut. Mitä vittu, mikä tää nyt oli? En mä tiedä miksi yhäkkiä. Vittu rillipää, mitä vittu tää oli, hä? Mä oon tehnyt mitään. Ai vittu sä täällä kusi vittu rääke mun päälle. Ai minä? Vähän mulle tää vittu liinaan tänään. No niin, lopeta se. Ai lopeta se, niin mikä vittu tää on? No minä en oo vittu tehnyt mitään. Juu, tässä saadaan tommoset vitun räti mun päälle. Mitä vittu? Ok. Joo. Vittu. Kyllä sä saadaan vittu kännin naamoja vittu. Niin käden nähty. Pommi säkin nyt vittuu siitä. Ota säkin. Ota säkin vittu. Pompit saatana vittua siitä. Hei, ihan se. Häh? Ei! Mä todellakaan tiedä vittu mitä me tehdään. En mäkään, mä rupesin kyllä kuvaa, että mä jätän tästä toppia. Kimi ainakin kato nää kaikki maajat tänne maahan. Joo. Kimi haki, sä oot Kimi haki, siis mä voin lupaa. Sä osuit jää vitu pöytään. Mä nyt itse asiassa tonne laukkuun. Ei oo mun laukku. Ei nyt huoneita. Kusta vaikka tonne, ei oo mun laukku. Ei me voida tehdä vittu. Mitä vittu hengi ottaa rupee kilaa? Mä en todellakaan vittu tiedä. Tää on vittu juuri näin. Tää oli vittu, mun mielestä tää oli vittu siistiä mitä tapahtui. Vittu. Onneksi mua ei osunut kuin vähän. Vittu Kimi oikeesti, kato tänne. Tää on ihan tää. Oot saatana vittu vesivuorolla siellä. Vittu. Anna sitä raikaa, mä vittu siivoon. Oo hiljaa nyt. Sitten on teille mulla täällä. Ei, nyt te jäitte kyllä kaikesta paitsi. Mun sukat on hävinnyt. Kun on vittu juuri naamat, kun saatana kaadu tänne. Hei, se itse tänne. En mä halua sekaan, mä et jää. Mun sukat on hävinnyt.